Onko se nyt? On. No niin. Jami, mitäs meillä on täällä tarjolla? Meillä on täällä Shrouded Fable, eli The Strainer Box. Strainer's Box, jossa meillä on 9 Shrouded Fable boosteria. No, avataan tää, niin nähdään. Vähänkö hyvää? Hyvää. Mutta Onko se jotain, mitä sä haluat täältä? tästä setistä. Niin, mitä täältä voi aueta näistä boosterista. Täällähän oli nyt Colress Tenacity. Colressus Tenacity. Chris. Joo. Ja sitten kun tämä julkaistiin tämä setti, niin mä tykkäsin siitä Houndoomista. Houndoom. Houndoom! Mä en tiedä, menikö toi kamera vinoon. Mitä tapahtui? Mihin sä osuit? Tohon jalkaan. Joo. Kaikki hei hyvin. Kaikki. Ota pikkusen tuosta vielä. Pitääkö Noin. meidän teipu? Nyt. Ollaan niinku mitä ei tapahtu. Hei, moi. Mainitsit juuri kortin Colressus Tenacity. Ja kyllä, ja sitten vasta menin kertomaan, että myös olisin apua halunnut Houndoomin. Noin. Tää ei nyt niinku oikein. Spagetit tulee lahkeista. Tangelat. Tangelatkin tulee. Hei, täältä me muuten nähdään ne. Ei tarvii editoida. Oh my god. Hyvä. Elikkä. Minkä sä haluat? Colressus. Täällä on Houndoom. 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 Jep. Mä osoitan täältä kans. Kresseliä olisi niinku aivan ultimage, mutta mikään ei voita isoa tuohon sun talouskarhua. No where? Näytä vielä uudestaan. Mä näytän vasta. Näin. Eli siis minä täältä tuo kaunis ja tää tuhon sun talouskarhu. Okei. Destroy a house bear. Ja nyt tietysti kun tästä setistä on jo kulunut vähän aikaa, niin eihän se haittaisi, jos sieltä tulisi tää Persia myöskin. Agreed. Katso taas. Täältä löytyy konttereita. Status. No mikä kolikko? Voisiko tätä sanoa kolikoksi? Se näyttää siltä. On sen muotoinen. Maistuukohan se kolikolta? Ehkä. Dividereita. On muuten hyvät värit. Aika kivoja. Joo. Mun lempivärejä siinä on niin. Siksi se on hyvä. Aivan. Aivan. Sitten meillä on Petserund. Toxic Subjugation. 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 On hienoja sleeve. Siellä on Ferrancipidilli. Ferrancipidi, Pokimoki ja Hunky Dory. Hungry Dory. Hungry Dory. Kaikki koska me osataan ne kaikki. Kyllä. Sitten on vähän energioita. Ja sitten. Boostas. Mä en tiedä minkä takia mä otin nämä kaikki ulos täältä, kun mä voin laittaa ne takaisin. Mutta se oli hyvä nähdä. Niin. Tällaista... Ihmiset, te siellä arvostatte kauneutta. Kyllä. Kyllä. Mutta. Boostas. Haittaako jos mä saan 5? No, se nyt hanjii. Mä otan ensin yhden niin. Minä sen ostin, ei se haittaa. No, saat tämän kerran tätä. Tämän kerran. Ja 1 eteen. Ja sähkö. Tuli. Metalli. Merihevonen. Kummitus. Beware of the bear. Mikä sä olit apua? Se oli kettu, koira, kissa tai samurai tai ninja. Koira. No niin, joo. Kassiopeia.
Yveltal. Yöpaari. Kyllä. Nice. Sylvion, koira. Pöllö. Tsekkää. Hakkeroja. Muistakaa, ei saa hakkeroja. Modata saa luvankaan. Ching. Ching. Ching ching. Sähkö. Mäkin olisin sanonut sähkö. No Mutta nyt kun meillä on isommat chanssit tilastollisesti, jos mä sanon eri. Vesi. Mulla olisi ollut sähkö, mutta mä olen tyhmä. Mulla sähkö. Koska siis sehän oli niin kuin kirjoitettu. No niin menossa täällä. No niin, okei. Haamu. Lammakko. B. Kalmari. Merihevonen evoluutioversio. Kyllä. Cactarantula. Lamako. Isot kynnet. Kääntäjä Pokemon. Overturning Pokemon. Juu. Cassiopeia. Kettu. Ai se on kettu. Mä en... Iso jäinen. Sairaanhoitaja. Joo. Joo. Ota! Bro. No, Se pitää sanoa noin. Ja kettu. Axel. Onko siinä joku tossa? Mitä? On! Mitä? Siellä on Sirbule. Katsotaan. What? Näkyy varmaan myös siellä. Näytetään kohta nyt tämän jälkeen. Kresseliä. Odo! Vetotipidi! Feta. Feta-dippi. Sieltä tuli. Se on. Mikäköhän lainaus feta-dippi? Varmaan ihan hirviä. Suolainen. Siis näytä tuolta vielä jotenkin, jos saat sen Saan. Eli kameraan. tuolta HP vasemmalta puolelta lähtee tämmönen niinku skraidu. Joo, mä vähän sen avustan tästä. Joo, näin. Nyt näkyy. Joo. Mitä ihmettä? Me ei kyllä tuota tehty. Ei, quality control. Jep. Missä on laatuinsinöörit? Tykkään kyllä tosta, toi on hieno. Se ei tunnu. Ei tunnu. Ei tunnu. Sormella hivelen. Mitähän siellä on voinut olla, kun se loppuu tuohon niin kuin tuohon. Siihen. Ja sitten se menee tosta niin. Mä tiedän. No. Mä tiedän. Kato se ensimmäinen isku. Mä otan korttini ja lähden. Ei vaan. Nyt oli maailmanluokan vitsi. Eikö ollut? Oli. Siis mä antaisin itselleni 5/5 Vesi. Tuli. Sähköinen. Mä ehkä näin jotain. Näitkö? Mut mä oon vaan Apua mäkin. Mä oon. Tuomiovoida. Kettu. Mikä? Sä sanoit, että tää oli joku, mut mikä tää oli? Onko tää pehmolelu? Joo. Joo, no niin. Elefantti. Yhtiö. Haamu. Pienoinen. Isojäinen. Suction. Creeperi. Smash. Pöllö. Hakkeri. Joo, sitäkin. Joo. Joo, sitäkin. Oho. Yöbaari. Ja tiimalasi. Your time is up. Tyry. Tyry. Pienoinen. Reversiholo. Metsi nykäsee. Okei. Okay. Tapubulu. Mut mä olin aika varma, että joo. Pecharu. Eli fetadippi. Ja vegani Runtu. Niin. Vegaanipähkinä. Kyllä. Okei. Okei. Miksi mä muuten laitoin tonkin niin kauas, kun me kohta näytetään näitä kuitenkin? Retirp. No tälle se oli. Joo. Jännä olisi, jos se olisi tässä nyt niinku kadonnut. En tiedä mihin meni. Ei varmaan kenenkään taskuun. No eikä. Olkaa attena. Ruohoenergia. Oho, nyt tuli eri. Mä sanon fighting.
Jaa. Semmonen. Ei sitten. Koira. Lepakko. Kettu. Kissa. Beware of the bear. Tää oli se kykloppi-haamu. Kyllä. Isot kynnet. Pöllö. Koiran peti. Taas lepakko. Cat tarantula. Salainen taide. Kyllä. Your time is up. Suction. Teen jotain pahaa, menin nurkkaan. Reversi kissa eli koira. Ei se haittaa. Anna sen. Nyt siis tää on Mä hieno. vaan nauroin, jos mä vedin sitä vähän. No niin. Oh. Adrenopheromone. Aika hieno. Adrenopheromone. Ja Coperaja. Blood Moon Barcelona. Wow. Mä tykkään, kun on tollainen oranssi värimaailma. Kyllä. Well, On nice. Me ollaan nyt saatu 2 fetadippiä. Kyllä. 2 fetadippiä ja 1 pekaaniruntu. Pekaaniruntu pähkinä. Mun on pakko mennä pois istumasta mun jalkojen päältä. Noin. Vielä lähtee. 1 vielä. Yhdet. Ei ole 1, vaan 1. Yhdet sille. 1 sille. Meidän mennä väärään pihoon. Mä en muista laitanko mä Mä eteen. ei aina. Meidän mennä väärään pihoon. Mä en muista laitanko mä Mä ei eteen. aina. Jos sä katsot mun. Ja onko? Joo. Mä veikkaan, että sulla on psychic. Okei. No mä veikkaan, että sullakin on psychic. Ai! Vitsi. Vähänkö me ollaan nerokkaita. Kyllä. Lepakko? Kirvesleuka. Joo. Kissa. Koira. Lepakko. Lammakko. Minä teen jotain pahaa, menin nurkkaan. V. It actually. Tästä on vielä se parempi vielä enää. Consistency. Arrowquill Pokemon. Siis lintu. Tulevaisuuden perhonen. Yöbaari. Baari. Yveltal. Onko tää lohikäärme? On. No niin, se on lohikäärme. Koiranpeti. Reverse Cassiopeia askel lähempänä. Jehtu. Lepakko. Ja tabubulu. Ja Dusk Noir. Täältä tuli nyt paljon näitä mitä nää on? Taas näitä lippulaivoja. Kyllä. Eli Fesen. Kyllä toi keskimmäinen. Oh. Fetsandipiti on siistein. Artikuloin. Hyvin artikuloin. Hyvin. Kyllä. Joo. Kiitos Nice. kun katsoit. Hei, tosi kiva. Siis niinku 5/5. Vähän niinku se mun vitsi.